Ei se on vörtti, ei se on vörttiskoppi painaa. Ei, se on skoppi. Ei, ei se on hetkinen. Rauhoittukaa pojat. Ihanaa, kun sä klikkasit tähän videoon. Tervetuloa, tervetuloa Among Usin pariin. Ja tällä kertaa jatkuu tää meidän pelaaminen. Mä en oo ikinä eläytynyt mihinkään peliin näin paljon. Siis en oo mäkään. Tää on kyllä kivaa. On. Aluksi kun mä näin tän peliin, niin sit mä olin vaan silleen, että miten joku voi halua pelaa tommost, niin kun, että kun nää grafiikat ja nää. Mut nytten me mennään johonkin semmoseen mappiin, missä kukaan ei oikein ollut. Tästä tulee niin me kivaa, kun mä en osaa mitään. Me ei olla tällä porukalla käyty. Kaikki eksyy siellä. Mulle tää on helppo raundi, jos mä oon imposta. No niin, hyvä. Raudes. Miten tää toimii? Missä mä oon? Hei, mä oon nähnyt tästä vähän pelivideota. Tuollakin on tehtäviä. Häh, missä tässä on tehtäviä? Tinkä tuli tohon stalkkimaan. Mulla on tässä mun kaksi feikkitehtävää. Ja tää paikka. Oi, mulla on tämmösiä reikiä. Rapone menee tänne. Mä tapoin ensimmäisen. Nyt pelottaa. Nyt mä menen tekemään sen tehtävän, mitä mun piti tehdä. Onks täällä mitään tehtäviä, mitä mä voisin feikata silleen, että mä voin tehdä niitä? Onks toi joku semmonen, mitä mä voin tehdä? Okei, nyt mä näen, että tuolla ei oo ketään. Oliks täällä joku? Missä se on, jos se on? Sos. Tuo oli hirveä pelottavaa. Roponen löydettiin. Mä odotin kattoo, missä huoneessa mä olin. Mutta se huone on vissiin tämän paikan... Ei se voi olla valmiita. Se on joku semmoinen pieni koppi keskellä mappia. Joo, mä tiedän sen. Siellä on kortti, eikö se ole? Tässä on kuollut kaksi. Mulla ei ollut siellä mitään taskioita, mä en tiedä. Siis kumpi nyt löydettiin? Mä en enää muista kuulee. Ropone löydettiin. Eiku niin, se näkyy siinä. No ainakin Tinken mä näin siellä laboratoriossa. Sä menit joo, siihen ihmeen tähtijuttuun. Mä en oo nähnyt Nette ja Namikaa. Mitä sen nimi oli Office. Se, mihin mä menin. Mä voin kertoa eka. Mä eka katoin valvontakameroit ihan sikakauan. Mä näin vaan siellä koko ajan Roposta. Nyt se nauraa tuolla. Mä tein niitä ruoritehtäviä. Mä tein kaksi ruoria jossain alhaalla. Sitten mä tulin tänne toiseen jonnekin, missä on kanssa joku ruori. Mä tein ne kaksi tehtävää siellä ylhäällä. Sitten mä en osannut mennä täällä mapissa ja mä törmäilin. Mitä tehtäviä? Täällä on uusia tehtäviä. Siis se, mistä me synnyttiin. Se. Joo, niin siellä oli kaksi tehtävää. Miltä siinä näytti? Mitä sä teit sen jälkeen? Nami, kerro ne tehtävät siinä ylhäällä. Mitä sä teit niissä? En mä tiedä. No, oikeanpuolimmainen tehtävä niistä. Mitä sä teit niissä? Johtoja. Ei ollut kyllä johtoja. Okei, mä äänestän Namikalle. Ei! En mä niinku, jos mä olisin nyt impostor, niin en mä olisi voinut sanoa, mitä tehtäviä mä tein. Jee! Jee! Mun olisi pitänyt vaan tappaa teidät kaikki ennen kuin teitte, jos löytää ruumiita. Ootte niin hyvin pelaa, oh my god! Siis se on avaintehtävä, Nami. Se on oikein. Okei, mä en yhtään tiedä niitä. Mä olin silleen, fuck, mikä sanoin sen. En mä tiedä yhtään mitään tehtäviä täällä. Mä katsoin, kun sä menit siihen vasempaan puoleen. Mä katsoin, että sä menit siihen vasempaan puoleen. Mä olin se, että ei, siinä ei ole nyt kyllä meillä mitään tehtävää. Siinä oli mun kaksi feikkitehtävää, kyllä. Tiedättekö te mitä? Jos alussa mä oikeesti aloin panikoida. Mä en tiedä, oliko se Namikoliks vai Roponen mun vieressä. Mä olin menossa tekemään täyttämään sitä, oliko se Fuuli vai mikä se nyt olikaan se keskimmäinen huone, mihin näköjään Roponen sitten kuoli loppujen lopuksi. Niin me koko ajan kaikki niinku panikoitiin siinä pihalla, että kukaan ei uskaltanut mennä siihen sisälle. Niin mä olin vaan silleen, apua, meneekö mä nyt vai enkö mene. Mut sit mä jäin miettimään, kun me ollaan kaikki kolme nähty, että me ollaan nyt siinä kohtaa oltu. Ja joku meistä menee sisään, niin jos joku näkee, että mä oon kuollut tai Roponen on kuollut tai Namikoliks, niin sitten osaa reportaa. Mut sit me kummatkin oltiin kuoltu siihen, ymmärrän. Niin, kellaan me kuoltiin molemmat sitten. Siinä kiijutussa on vielä juttu se, että jokaisella crewmateillä on avain siihen ja tietyssä Niina. Kohdassa. Ja joo. jos niin kuin sanoo vaikka, että mikä monesko avain sulla oli, niin sit impostor paljastuu sillä, että sillä ei ole paikkaa siinä. Niin, no, ei kukaan ikinä... No toi on hyvä tietää. Siis kukaan ei ikinä muista, mones se oma siellä oli. Niin se kyllä on, niin. En mä kyllä olisi muistanut. Mä olisin ollut just sinne. Koska ei mulla ollut, mulla oli se jossain keskellä se. No niin, nyt mä käyn nämä kaikki tehtävät läpi. Onko tässä aina kaikilla tehtävä? Mulla on oikea ylin. Miten tää toimii? Näin. Tää on ihan hirveän kuumottavaa. Mä en tiedä miksi, mutta mä en epäile Netteä. Niin mulla on turvallinen olo, kun se tuli mun kanssa tänne suuntaan. Ja sit tätä voi tehdä. Mitä tässä tehdään? Mitä etsit ton näköinen planeetta? Ha. Tää on hirveän pitkä tehtävä. Kohta mut tapetaan. Kaikki katsoo, että osaanko me tehdä ton tehtävän vai? Ja nyt Scope epäili, että se olen minä.
Ui kauhea. Mihin me pitää mennä? Tuo on hirveän kaukana. Admin office. No, no. Hetkinen. Okei. Tästä ei jää kuin vaihtoehtona, että se on tinke. Mä en epäile skouppia ja nettöä. Ylhäällä. Mä oon oikealla ylhäällä. Mä näin nettöön siellä. Roponen. Hetkinen, ootas. Namikin oli se. Mä juoksin kans ja mä menin spesimentin kautta. Nedde mä en nähny sua. Va? Nedde. Joo. Mä justiin Nedden kanssa samaan aikaan. Nami oli siellä. Oliks tinkekin siellä? Joo, mä mistä näin tää löytyi? No, missä se ruumis oli? Niin, missä? Spesimentistä tullaan siihen admin pöytään. Se on siinä. Joo, kertoo tosi paljon. Ei, kun alhaalla keskellä niinku. Ah, no en mä oo käynytkään siellä vielä. Mikä tämän mapin nimi oli? Polus. Totta, vois katsoa sen mapin. Musta tuntuu, että Skouppi, Nedde ja mä oltiin siellä steppailemassa ja epäiltiin kaikki toisiamme. Ja sitten me todettiin, että tässä kohtaa joku olisi jo kuollut. Ja kuka tuli viimeisenä sinne? Mä lähdin sinne, mua ei tullut kukaan vastaan nimittäin siellä spesimentissä. Mä juoksin itse alas, mä tein siellä spesimentissä tehtäviä. Mm-hmm. Siinä on lajittelutehtävä. No kukaan ei tiedä mikä on lajittelutehtävä varmaan, mutta sillä laitellaan 4 erilaista semmoista objektia omiin semmoisiin. Vähän niinku lasten tämmönen palapeli. Mä tein sen siinä, mä juoksin siihen admin pöydälle. Tuli tää hälytys samaan aikaan ja Pakpa oli siinä admin pöydällä kuolleena. Ne juoksi munkaan samaan aikaan sinne spesimenttiin. No siis ihan sieltä spawnilta tulin suoraan sinne. Etkä tullut, me metin Nedden kanssa sinne. Mitä? Mä menin sinne ensimmäisenä ja sit mä tein sitä kaukoputkitehtävää sillä välin Nedde ja Skouppi oli ilmestynyt sinne. Me tultiin Nedden kanssa sen jälkeen. Eikä Esportin paikkaa. Mä itse ainakin äänestäisin Roposta. Nyt kannattaa pitää Roposta silmällä kaikki. Okei. Okay. Yhdessä. Mä en liiku Skoupin kanssa. Muistakaa, jos mä oon kuolemaan Skouppi. Missä mä oikein oon? Mitä? Mä en oo ikinä edes käynyt täällä. Tää, mikä paikka tää on? Kaikki kukaan ei lähde tästä. Nyt mä oi kamala. Se on tinke. Se on tinke. Se on tinke, koska se oli ainoa paikallaan. Hei, mikä kortti? Oh! Wow! Mä tein sen ykösellä. Miten tätä pääsee pois? Täältä pääsee. Miten tonne pääsee? Miten mä tekisin sen, jos mä osaisin löytää tonne? Mitä? Tänne? Miten tää on näin kaukana? Nyt te täällä oottaa. Mikä teillä kestää tehdä tämmöstä tehtävää? Mikä juttu? Ootko se nyt sinä Nedde vai tinke? Mä veikkaan, että se on tinke. Kukaan ei uskalla mennä minnekään. Mä menen Roposen kanssa, kun Roponen se ei oo. Miten tonne pääsee? Miten tonne pääsee? Tonne. Skouppi on täällä, se on fine. Se tekeekin oikeitakin tehtäviä, toisin kuin eräät. Täällä mä voin tehdä tehtävän. Okei, mä seuraan nuolta nyt. Eli nyt mä oon täällä. Huikavalla. Okei, menen takaisin tänne, missä varmaan odotteleekin jo tinke, että joku sen tekisi. Miksi Roponen lähti täältä pois? Miksi et se tullut tekemään tätä tehtävää niin kuin kaikki muut? Kuinka monen pitää olla tekemässä tätä tehtävää, että se toimii? Tää. Oho. No se ei ole Nedde. Se, joka tuolta tulee. No, kuka laittoi ton oven kiinni ja oli siellä? En mä, siis mä jäin jumiin sinne, joku laittoi mulle oven kiinni. Roponen, mitä mä muuten huomasin tuossa alussa? No? Mä huomasin semmosen keissin, että sä liikuit, kaikki muut stepattiin siinä, ja heti kun sä pysähdyit, mä huomasin, että sä olit oli koko ajan siinä paikallaan myös. Ja sitten sä olit varmasti laittanut jonkun hälytyksen. Tinke oli siinä kohtaa myös koko ajan paikallaan. Mitä? Tinke oli siinä kohtaa myös koko ajan paikallaan. Mä just katsoin, että okei, nyt me kaikki stepataan tässä paitsi Tinke. Mä steppasin kanssa. Voi kummottaa, koska Roponen seurasi mua, kun pirraa. Ja kans kumma, Skouppi, mä seurasin sua, ei oo yhtään ruumista tullut. Hei, jos se jompikumpi olisi meistä tappanut, se olisi voinut reportata. Mä epäilen Tinkeä. Ei meidän tarvii votea ketään ulos, ei ketään kuollut. Ei tarvii votea ulos ketään. Ei se on vörtti, ei se on vörtti, Skouppi painaa. Se on, Skouppi! Ei, ei se on, hei, hetkinen. Nyt kaikki rauhoittukaa, pojat. Tarjentelee vaikka yhden ranskalaisen. Joo. Mä edelleen seuraan Skouppia. Mä epäilen Tinkeä. Mä yritän mitään metkuja. Mä epäilen Tinkeä. Seuratkaa Skouppia. Nyt se Tinke jäi sinne yksin ja se tappaa mut. Noniin Tinke. Noniin Tinke. Noniin Tinke. Niin Tinke, minkäs teet? Mä oon tässä nyt Skoupin kanssa koko ajan yhdessä, ettei vaan kukaan kuole.
Ei oo skouppi, ei oo nette. Mihin skouppi meni? Oh no! Älä jätä mua tänne yksin! Miten mä pääsen tonne? Oho! Kuka siellä on Ropone? Tinke. Tinke näyttää tekevän tehtäviä, paitsi että se tietää tämän mapin, kun se on kattonut videoita. Mä haluaisin nyt päästä tekemään ton tehtävän tuolta, mutta kun se on vähän hankalassa paikassa. Täh? Eiks mun pitänyt just äsken olla täällä? Ei. Täällä? Kö? Mihin mä oon menossa? Ai mä oon menossa tonne. Voi kauhea. Nyt pitää vaan pysyä Scopin kanssa. Koska Scopi se ei ole. Waiting for second user. Eikö Scopi oo tossa? Hei. Täh? Tuo oli epäilyttävää. Mitähän ihmettä? Nyt Scopi tajus, että mä tajusin sen. Oh! Ei, what? Nyt jos me ollaan tässä molemmat Neden kanssa, niin Scopi ei voi tappaa meitä. Mullakin on tässä tehtävä. Tätä ei voi tehdä moni yhtä aikaa, vai? Tarkoittaako se sitä, että Scopi on ihan ok? Oh, joo, ja se liikkuu. Se ei ole Scopi. Okei, okay, se ei ole Scopi. Hui, aa. Jee. Yeah. Täällä on ovet lukos. Kunnolla yrittää estää sitä, että pääsis tekee tän. Tää on vähän outoa, että Scopi ei niinku tehnyt tätä mun kanssa silloin viimeksi. No nyt se teki. Okei, okay, annan anteeksi. Tinke! No niin. Ei siis, nyt tää on tosi pitkä re... Eiks kukaan tee mitään? Mitä hitsiä? Voiko joku muu sulkee ovia kuin impostor? Ei. Ei kai. Se oli sit Tinke, koska Tinke sulki oven mun edes. Tässä mapissa nää ovet sulkeutuu kans itsestään, sä voit avaa ne tommosin. Te kaksi euroa sitten mua. Mä menin tekemään sitä ilman pullon täyttötehtävää. Mä näin, että Namikolengs teki sen. Tai mä näin, että sä teit sen, koska tuonne Total Task Bariin se niinku nousi. Mä jäin tarkistaa sitä. Mä katsoin samaa. Niinku... Mitä? Mä katsoin samaa susta. No niin, mä just olin silleen, että... Mä ajattelinkin, että se pitää niinku tuoda tässä esiin, että sä näet siitä. Ja ne oli kans meidän kanssa. Joo, me oltiin aika visusti kolmikkona. Mutta me ei nähty teitä, Ropone ja Tinke. Sä siitä, kun Tinke vaan yhtäkkiä se ovi sulkeutui. Tinke oli siinä niin oven luona, sit se ovi vaan sulkeutui mun edestä. Sit mä säikähin, että sä olit sinä, joka sen teki. Mutta ei tässä ole ketään kuollut. Et onks teillä paljon täskejä tekemättä, jos me tehdään... On enää paljon. Niin yksi yhtäkkiä niin meidän possesta oli se Namikolins lähti vetää tai Nette. Niin mä olin se apua. Ai sä lähdet, no niin. Joo. Mä just kelasin. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä ne mun täskit loppuun. Mäkin haluun messiin. Mua pelottaa. Epäilyttävää. Pakko varmaan vaan huutaa nyt tuo. Nyt pelottaa. Mä voin kuvitella, että siellä tulee semmoista hikeä, se on, voi samperin. Lekääk. Tietenkin se haluu estää meitä tekemästä niitä tehtäviä. Oh. Tuleekohan kukaan tekemään tätä mun kanssa tänne? Täällä ei ole kukaan muu kuin minä. Oh, nyt se meni pois. Joo, Ropone olisi voinut tappaa mut tossa. Se on Tinke. Mä oon epäillyt Tinkeä koko tän ajan. Ja sit mulla on vielä kaksi tehtävää. Just sieltä, mistä me lähettiin. Okei. Okay. No, oisin voinut vetää tän tästä heti. Mä ehdin tehdä tehtävät. Minkä te hoitaa, kun teillä ei ole tehtäviä. Täältä. Tunne. Pääseekö tän auki? Auki. Okei. Okay. Tänne pääsi. Hyvä. Okei, okay, nyt mua kyllä hämmentää. Mua hämmentää ihan sikaa. Mä olin jossain vihreässä metässä. Mä tein ne kaksi tehtävää siitä. Okei, Netti on mä olin menossa tekemään mun viimeistä tehtävää. Mä oon ihan oikealla alakulmassa. Mä pitkään mietin, miten sinne pääsee, mutta siinä piti mennä joku huoneen kautta. Sitten varmasti Tinke, koska mä olin siellä vasemmassa. Ei voi olla. Multa laitettiin ovi kiinni, kun mä olin menossa korjaa sitä juttua. Mä olin siellä oikealla ylhäällä. Mä oon epäillyt koko ajan Tinkeä, kun se ovi meni. Mä alan epäillä Roposen. Mäkin oon epäillyt koko ajan Tinkeä. Hyökkäs koko ajan Roposen kimppuun. Ramponen ois voinut tappaa mut. Ja mä oon. Mä äänestin jo Tinkeä. Mäkin äänestin jo Tinkeä. Mä äänestän kans Tinkeä. Ja varovaista toimintaa. Ennen tätä mä en osannut epäillä sitä, mutta koska Scopi vaan hävisi kartalta. Niin jos se ei... Tämä oli liian iso kartta. No olihan se! Voi nyt, että suljit se oven. Ihan liian iso kartta. Mä en oikeesti löytänyt teitä. Mä epäilin sun ihan alusta alkaen. Mä vaan venttasin ihan koko ajan ja mä en vaan löydä teitä. Siis tyyppi, oikeesti mä tunnen itteni niin hölmöksi. Mä sanoin tossa videossa, että jos mä oon väärässä, mä oon kala. Jos Ropone on se murhaaja, Ropone on kala. Mä olin niin varma, että se oli Scopi, mutta ei se ollut Scopi. Tää on oikeesti niin... Aaaa, mä en kestä! Mulla on oikeesti niinku niin hyvä fiilis, mä en tajua niinku tätä niinku tunnetta. Se on vähän niinku, että sä oot käynyt salilla tai lenkillä, niin se sama fiilis, tiiätsä? Mulla on silloin ihan musta fiilis. Eiku siis... Piip! Eiku kuak fiilis. Kuule ihana, tämmönen motivoiva. Mulla on ihan paska fiilis.
kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Mä linkkaan muiden kanavat tonne videon kuvaukseen ja voitte mennä heti katsomaan uusia pelivideoita näistä soittolistoista. Löytyy hauskoja pelivideoita ja kauhupelivideoita. Ja me nähdään seuraavassa videossa ja silleen, joten bye!